Day 3 jäätiin. Day 3 jäätiin, elikkä... No nyt aloitetaan Day 3. Makeup rutiini hyvä. Goated. Mene etsimään äiti. Okei, no niin nyt aloitetaan. Kyllä mä oon vähän jänskättä. Moi äiti. I think I'll just eat at school today if it's okay. Sure, honey. Have you made any new friends yet? Well, there's this one new guy I can't seem to get away from. Now, Oz. Yeah. In any case, it's only your second day. It'll get better. Yeah, I get it, man. No, of course tää lapsi on pelokas, kun... Tiedätkö... Niin, tän faijan takia. Mitä kun faija sekos ihan täysin. You might be a big 6th grader, but you can't outrun a mom smooch. Okay. On kova. Ai kouluun pitää mennä. Oh my days, kun me aina mennään Matrixiin tässä pelissä. Dylan. Ha! It's Oswald the Ocelot. Toi ei oo edes hauskaa oikeesti. Mitä se läpsäs mua? Brah! Hitto nää kiusaajat, ei nää oo hauskoja. Toi faija on ihan selkeästi alkoholisti. What's the matter, Oswald? Nothing, Mrs. Meacham. I just can't focus, I guess. Maybe you need to stretch your legs to clear your mind. No toi ei toimi. Toi ei BTV toimi. Principal's office. Mulla tulee oikeesti niin maha mieli. Hey, what are you doing outside of class? Am I getting a book? No, you're not, kid. You're helping me find the key to my office. Now, when I went over... I'll look around. You're a lifesaver, little guy. Se on ihan varmaan täällä. Täällä boksissa. Ei saa auki. Seinällä ei oo tietenkään. Täällä. Mä löysin Butterin sentään. Tänne ei päässyt. Nyt sinne pääsee. Oisko se täällä? Oisko tää... Onks tossa jo avoimet? Poggers. I can't leave the school, we aren't even dismissed. En mä ollu lähössä, mä misklikkasin. Hei, minulla on avaimesi. Noniin. Onks nää mun kirjat? Onks tää mun kirja? Noniin. Wait, what's this? That'll teach Dylan not to mess with me. Eli me kiusataan kiusaajaa. Eikö se IRL:skin pitäis mennä noin, että jos joku kiusaa sua, niin sun pitää kiusaa takaisin. Tän takia kiusaa kiusaajaa. Jättettekö mäkin ois aika hyvä juttu? Se jos jokainen kiusaaja kiusaisi toista kiusaajaa, niin sit kaikki vaan
Sit ne kiusaajat kiusais vaan kiusaajia, et ne ei kiusais ketään muut kuin kiusaajia. Sit vaan niinku... Niin. Juu. Toi on ehkä hyvä idea. Mut kiusaaminen on vähän overrated. Tai ei ihan vähääkään. Vähän liikaakin. Looks like it's roaming around the house again. Time to find way out of here. Eikö mun ääni on lähtenyt? Saattaa tulla voice crackkejä, kun ääni on niin ripulina. Faija ei ihan vaan... Joo, Faija oikealla. Faija ei ollut oikealla! Me ulos, me ulos! Bro. Faija häkkää BTV. Niin, äijä ties, eli Faija ties. Se kun Faija jotenkin häkkää. Faija on ylhäällä. 400 bittiä käytä. Mä en sano tota. Mä en BTV sano tota. Ei hitto. Löytääkö Faija mua? Miksi sulla tulee äänet joku 5 tuntia myöhässä? Okei, Faija. Tätä mä meinaan, kun Faija vaan twiikkaa täällä jotenkin. Se ei kyllä tyhmä oikeesti. Onks mä jumissa? Mä rämpään Etä ja tää ei mene pois. Mulla oli joku lagi. What is this lag? Miten mä BTV pääsen pois? Mistä mä karkaan Faijalta? Mun pitää miettiä. Juhu. Onko Faija alhaalla? Eikö nyt mä tiedän. Mä jätin nää tikkaat sinne. Faija ei ollut! Ei! Faija olikin alhaalla itse asiassa. Itse asiassakin olikin alhaalla. No, I'm not gonna say it. I'm not gonna say it, man. Menikö Faija ylös? Ei, älä tee sitäkään. Älä uhkaile mua nyt. Oi mitä vitsiä, Faija!
Miten mä edes misklikkasin ton? No miten mä edes misklikkasin ton? Oh my days. Miten mä oikeesti? Kiitos ChatGPT. Niin mustakin tuntuu, että tää lapsi on kyllä vetänyt jotain. Vittu kun ääni lähtee. Tulee vaan voice crackei 5 millisekunnin välein. Eikö ookin ylhäällä? Eikö ookin faijaa ylhäällä? Mikä se nyt tänne menis? Moro kissa! 10 XP:tä! The ladder is busted. I need to look another way out. Bro. Bruh. I know it. Mä näköjään karkasin. Hold E to run. Mitä tää huijaa? Mulla aukeaa Iistä inventory. Bro, what is this guy on? Joo. Herra jestas. Tässä sulla siinä. Saanko maistaa? Back in the old days. Vitsi kun nää ankit aina puhuu jostain back in the old days. Konnichiwa! Senpai. That thing came from the arcade last time. Maybe it's keeping that there. Cheap too. Nyt on muuten lähellä. Itadakimasu. Mitä faija tekee? Oh heck no. Oh heck no. Mä en pääse täältä. Vai, mun ei pitänyt mennä sinne. Eihän Chica tapa vai? Mitä? Joo. Joo!
Sit on AI. AI getting real scary, you know. Damn. Oon mä vähän bottia jotenkin. Hey bro. Hey bro. Faija oli tuolla. Ei Faija edes pääse lähelle mua. Ticket counter. It's too heavy. Mitä mä voin tehdä? Pääseekö täältä ventistä muuta? Koska nyt mulla on screwdriver, mä voin avaa tän. F. Älä korosta viesti, missä sanot ton numeroon oikeesti. Oh hell no. Missä toi numero yhdistelmä? Mitä mä teen, kun nää niinku källää mua oikeesti? Ei. Mä en sano sitä. Lähenny. Lähenny, chika. Okei, mutta tää tahallaan kämppii. Te näet oikeesti tahallaan kämppii. Chica might be crackable. Se just meni to... Bro, eikö se just mennyt ite toi Chica? Miten se voi olla lukos, jos toi meni tonne? Missä täällä on vielä ventti, mistä mä pääsisin? Oh! Eikö tää mä olin jo? Itadakimasu! Itadakimasu. No mitä mun pitäis niinku tehdä? Pääseekö tänne muuta? Voiks tällä äijä lähteä liikkuu salaa? No ei voi. Kun ripulit vaan lentää. Oikeesti. Niin, sinne meni mun elanto, juu. GG vaan. GG vaan. Oh, onks tää ventti vai? Salaventti? Oh.
mä voin niinku tehdä? Poija, kun sä haiset oikeesti, pysy nyt vähän kaukana. Ja ei toista enää. Ei toista enää. Toi on kyllä muuten vähän jo tyhmä kysymys. Nyt mä näen mihin mun pitää mennä. Oisko rouppi tohon? Okei. Niin sä käyt töissä. Joo, mulla on se avoin! Miten mä en oo kuollut? Oh hell no. Mistä mä pääsen Arcadeen? Mun pitää varmaan mennä toisella puolella. Toi oli least obvious. Kiitos! Alright, kollegit! Oh no. Oh no. Oh hell no. Taas tää kaatuilee. Bro, taas tää kaatuilee. Vittu. Mähän olen Arcadessa. Älä jaksa. Pääseekö tonne venttiin? Miksi mä sain avaimen oikeesti? No ton takia. No täältä pääsee. Ei, sä et tee noin. Onks Bonnie täällä? Haloo? Mitä hittoa? This is intense. Damn. Mikä toi? Token slot. Bonnie reference. Broken guitar. Eikö Bonnie soita kitaraa? Niin pitänyt painaa tota.
What is bros talking about? Oi Juku. What am I doing? Millä mä lureen to? Enderman incident. Oi! Mistä se ties? Miksi mä katon chattia, mä näen vaan... En mä sanokaan tota. En mä sanokaan mitä mä näen. I'm not gonna say it. No mistä mä löydän niinku... Miten mä korjaan sen kitaran? Family vacation photo. Mitä? Eetu inspect. Dad took this picture of me and mom in the on our last beach trip. Dad and I got sunburned that mom kept calling us a pair of lobsters. We should have reapplied sunscreen like she said, but Dad and I were too busy swimming to remember. Not sure how mom puts up with us sometimes. Damn. Joona se kitara on. No kun tää seuraa mua niinku koko ajan. Oikeesti. Mistä mä löydän jotain, millä mä fiksaan sen guitarsin? Nyt mä älysin. Joo, mä en pääse tonne. Get this nice female a glass of water, please. That is true, mister. That is true. Naura vaan. Niin, faija, ota siitä. Faija, en mä tiedä voiko tota faijaksi sanoa rehellisesti. Löytyisikö täältä korjattu kitara? No näyttääkö tää hirveen korjatulta?
Toi eikö näytä niinku ihan hirveen korjatulta mun silmään. Olisiko täällä jotain... Millä mä korjaan sen? Millä olisi mahdollista korjata? Just asking. Mitä oikeesti mä lupaan tää kaatuilee ihan jatkuvasti. Kaatuilee niinku ihan koko ajan. Okei. Okay. Oh, bummer. Voinko mä korjaa tän? Eiks mä korjannut tän viimeksi? Eiks mä korjannut tän legit viimeksi? Okei, kyllä nyt yhden pelin voi pelaa. Yksi vielä! Sehän meni hyvin. Electron gun. No kyllä nyt tämänkin voi vielä pelata. Shoot the space balloons. Tuossa ei ole mitään merkkiä, millä mä ammun. Millä mä ammun, kun tossa ei ole merkkiä? No juu. I guess oikeesti. Mitä mun pitäis sanoa tohonkin? Deliver the pizza. Miten mä... nyt mä tajun. Easy. Vitsikö on helppoa. Tähän varmaan ticket counteri. Joo. Saanko mä nyt palkintoja? Mä ostin voucherin. Ja se menee tähän. Saanko mä Bondagen? Handheld gaming device. Mitä mä teen tolla? Mitä mä teen tolla? Mikä mun pitää pelaa? Mikä mun pitää pelaa, että mä voin ostaa sille Bonille jotain? Oi hitto. Katsokaa tää. Ui. Miksi nää lapset on hitaita? Huomenta. Huomenta vaan. Bra. Boasts a 30 minutes battery life on 6 batteries. Tradable item. Tradable. Damn. Mitä se Bonnie nyt haluu? Ja 6 batteries 30 minua. Niinpä. Control panel.
Miksi mä saanut tän jo viimeksi? Miskä tää tää Bonnie-peli? Mennään Freddy-peli. Joo. Okei. Millainen on Freddy-peli? Kyllä yhden Freddy voi pelata. Saanko noihin party-hätteihin osua? Niitä pitää kerran. Mitä noin mitä mä tein? En mä tiedä, onko siitä lyhyellä. Control panel vaan. Onks mä muuten Balloon Boy? Onks mä muuten pallopoika? Mä näin huonoa. Mä vaan esitän. Mä vaan esitän. Nice! Nyt! Nyt ulos, nyt ulos! GG. 5 tikettiä. Saanko mä ostettua jotain 5 tiketillä? Millä mä lureen ton ulos? I need to win at least one. Se siinä luki. Niin mä pelasin tätä. Usenka, Usenka! Usenka! Ei! Yksi vielä! Hitto, jäi yhdestä kiinni. Mä sain 11 tikettiä just. Ai taas pitää voittaa vaan kerran. Ei, no, please! Please! Ei, kaikko! Tää ei rekisteröi. Tää ei rekisteröi. I don't have right item for this cabinet. Mitä sä meinaat, kun mä Hetkinen, mähän just sain ton voucherin. Sticker! Miksi mä saan jotain stickereitä? Oikeesti, mitä mä löydän, että mä voin lurea ton? No mitä mä oon edes etsimässä, kun mä en oikeesti mä en äly. Onks mä vaan niinku tyhmä? Space Age Speakers. Mä en halunnut pelaa. Ui! 1-2 combo. Se mä kombotan näitä. Holy combo. Holy combo. Pizza! Ui. Mikä tää idea on? Ei, mulla on reversattu! Space Invaders. Legit. No, mä en tiedä vieläkään, mitä mä oikeesti on etsimässä. Miksi mä... Mitä mä niinku...
Mitä hittoa? Millä mä saisin Bonnia lurettua? I'm a loser. I'm a loser, must be new in town. Vitsi Jeff, sä oot kyllä tyhmä. Voi, vitsi sä menet kyllä vanha-aikaisen. Jee, mut mitä mä löydän? Vissiin kitara pitäis korjaa. Kun se Bonnia. Ei kun se oli Bonnia ja mä kävin inspektaa sitä kitaraa. Niin siellä oli joku... Siellä oli joku juttu. Sora Ai. Sora Ai on muuten legit liian todennäköinen. Se on niinku liian aidon näköinen. This is that Blue Rabbit's guitar, but the strings are broken. I bet I can find some old ones in the garbage. Onneks luin! Onneks luin! Älä nyt tuu. Ui, vitsi mä kuulin sen askeleet. Okei. Okei. Moro mummo. Moro äijä. Oletettava äijä. Ei saa olettaa. Moro Jeff. Heippa Jeff. Kiitos. Temil. Täällä on karpakee. Okei. Siinähän ne on! Who knew Oswald the Ocelot was also Oswald the Raccoon? This will definitely make headlines in school. Voiko toi vaan lyödä tota? Anteeksi. Ei saa kannustaa tollaseen. What's he doing out here? Whatever. I can't worry about him right now. Mennään töihin. Mennään töihin takaisin. Eikö siis Pallomerellä? Okei, no niin. Let's go and fix the guitar. Itadakimasu! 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 Noi kyllä nauttii muuta. Noi on syönyt taas varmaan 5 tuntia ainakin. Kiva kun sä et voi kirjoittaa, niin sä vaan laitat jotain ihan random. Ihan randomia. Okei, mennään lureen rabbit. Mennäänpä lureen nyt. Onko se tää ovi? Pysy kaukana nyt! Ouna. Faija rauhoituu. Mä en juonut sun paljon ja mä lupaan. Se ei ollut minä. Mitä faija kun sä juot liikaa? Kun se on pakko alkaa riahua aina kun sä vedät sitä. Hemmetti. Miten mä lureen sen nyt? Miten mä lureen sen tuolla kitaralla?
Jos mä nyt on täällä. Ja mun pitää tässä lukea Lurete Rabbit Out. Menikö sähköt? Meni. Mä prediktasin. Mä muuten oikeesti prediktasin. Hiljaa. Itadakimasu. What do I do? No missä mä playaan sitä? Mitä nää äänet on? Okei, musta tuntuu mä voin nyt mennä. Mikä kalli, mikä kalli, mikä kalli, mikä kalli, mikä kalli? Mene pois. Sitten kun sä oot aina noin järtynyt. Se on nukkuu vähän paremmin. Onko oikeesti? Okei, nyt Chica ei oo täällä. Tää oikeesti. Mua ei naurata nyt. Ei hitto faijaa. Let's eat, guys. Let's eat. Ääni lähtenyt. Niin mitäs mä nyt playaan sitä? Miten mä playaan tätä? En mä saa tätä mun käteen. What? Vois voit nähdä mene sinne itseas. Mä haluun mennä lähellekään tota paikkaa. Miten mä playaan sitä kun se... Yeah, the rabbit is there, mutta miten mä playaan tota kitaraa? Miten playaan kitaraa? Oh my days.
Miten playaan kitaraa? Anteeksi? Halo? Mä ajattelin, että se on se pupu! Mä ajattelin, että se on Bonnie! Ei toiminut confirm. Ei toiminut confirm, mä poikuin. Ymmärsin yskän. No ainakin mä pääsin tähän suoraan. Noni. Mitä tää äijä on hyvä rämpyttelee? Anteeksi! Mitä? Se on kaukana! Rescue Chip! Onks Chip täällä? No muuten meni ohi just. Ai tästä pääsen. Chip! vanha körmylä, mitä äijä? Thank me later, what's... No, have you seen Mike? I found him, he's safe now. Come on man, we gotta split. Freddy! Freddy Fazbear! Holy Scheiße! I know I heard his voice. Hang in there, Dad. Day 4!